Terve. Teitä on nytten jo 10 000 ihmistä siellä tilannut mun kanavan. Kiitos siitä ihan sikana. Mutta joo, tosiaan mä päätin tehdä jonkinlaista spesiaalia teille. Ja mä en oikeasti kirjaimellisesti keksinytkään niin mitään sellaista superspesiaalia, mitä muuta ei olisi tehnyt. Joten mä päätin tehdä teille Q&A pitkästä aikaa. Elikkä ne, jotka ei tiedä, homman nimi menee sillä, että te laitatte tonne alas jotain kysymyksiä, ja sitten mä vastailen niihin sen mukaan, kun minä pystyn, ja yritän pitää sen sellaisena hauskana videona silleen. Kauheat muuvit mulla. Michael Jacksonkin menis kääntyis haudassa, kun näkis. Se on muuja! Tei oo swag. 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 No laitetaan ainakin tuplasti swagia nyt. Pipookis vielä. Nyt on swag. Älkää väittäkö, mä oon värjännyt ja leikannut tukkani, ja se on vähän tälleen hassusti nyt, koska silloin jos en mä menos mikään, niin mä en laita siihen mitään muotoiluaineita tai mitään. Mutta joo, sen verran mä vaan haluan teille vielä tulla sanomaan, että kun nyt multa on kysytty, tulenko mä Tupe Family Night ja Tampereen Meetiin, sen verran nyt, että Tupe Family Night 2, mä en tukka sinne, että mulla on tällä hetkellä sellainen elämäntilanne vaatii sen, että vois ottaa vähän rauhallisemmin, varsinkin näitä miittejä kaikkien keskeltä, tai tilalta, että vois vähän niinku vaan chillailla ja tehdä näitä omia juttuja, mitkä on nyt tällä hetkellä vähän kesken, esimerkiksi kitaran soitto ja muu tällainen asia. Mitäs muuta Rausalle kuuluu? Ei oikeastaan mitään sen ihmeellisempää. Ajattelin vaan tullut tekemään tämän ilmoitusvideon, että nyt niitä kysymyksiä voi laitella tonne ja tällä lailla. Ei mitään, see you later alligator ja... En mä tiedä. Ei tässä mitään.